No niin, testissä pikku kootema. Oho, onpa yläkiertonen. Yläkiertonen peli. Onks tää nyt 80, 85 SXKTM? Onpa yläkiertonen peli. Huhhuh. Aika mielenkiintoinen. Eli kavereiden pyörä kyseessä. Mä oon kuvan nähnyt tästä pyörästä, mutta en oo päässyt vielä ajaa, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Täytyy vähän lämmitellä konetta ennen kuin antaa soittaa ihan urku auki. Se on kuulemma 40 kiloselle tehty tää alusta. Eli mä taidan vähän mennä yli siitä painoluokasta. Mutta totesin mä tossa vaan naureskeltiin varikolla. Se ei paljon mun vauhtia taida vaikuttaa, että vaikka onkin vähän pienemmälle tehty alusta. Talko muuten oikeesti tulee vettä taivaalta täältä. Se alkaa olemaan pata varmaan lämmin pikkuhiljaa. Pieneksi pyöräksi kulkee kyllä aika mainiosti. Ja ääntähän tässä lähtee ainakin. On niitä joku laittanut näitä koneita mopoihinkin. Meinaa kyllä tämmönen pieni yksilinterinen kakstahti, niin kyllä sitä vaan tehoa saa irti. Tohon mutkaan, kun uskaltais kunnolla laskea menemään, niin... Sitten tää on kyllä aika hauska pikku pyörä, mutta ei kannata ajaa enempää niemme rikki.